No niin. Ja katsottapas tämä arvonta nyt ja tosiaan laatikollinen tavarata. Siellä on jikejä ja spintukka ja kaikkea ja kuulee monen kilon laatikkoja. Ettei elämä kävisi liian tylsäs, niin tehdään siihen vielä lisäys. Eli laitetaan siihen spintupäin. Anteeksi. Mikado Golden Eye Kela. Sitten laitetaan 0,10 siima. Ja sitten laitetaan, ei viimeisenä eikä vähäisempänä, niin Mikado Spintupe, niin Pers River. Eli ahven vapaa. Siinä on nyt jikisetti ahvenille kanssa. Laitetaan siihen kylkiäses ja tämä koko helahoito lähtee sitten semmoiselle nimimerkille kuin Nuoret kalastajat. Ja siellä kommenttikentästä ja se on Jyväskylässä, niin poika ja tyttö. Eli sisarukset, niin niille lähtee tämä paketti. Ja niin ei siinä mitään. Hyviä kommentteja on paljon. Joku piti sieltä vaan sitten valita ja minä olen sitten varmistanut sen vielä sillä, että ottanut yhteyttä niihin viestin kautta ja näin ja sitten varmistanut vielä puhelimella, että siellä on oikeasti sitten nuoret henkilöt, jotka tämän paketin saapi, että se ei mene sitten väärään paikkaan ja semmoiselle ihmiselle, jotka ei välttämättä ole sitä, mitä esittävät siellä, niin se menee sitten 100% varmasti niin nuorille. Eli semmonen arvonta ja lisää arvontoja tullaan tuossa varmaan sitten jossain vaiheessa tuossa. Minä olen tässä kalaluolla taas vähän raipannut tilloja näin ja tunnet tullaan kuvausnurkka. Ja tähän saattaa sitten kanssa tulla semmonen editointijuttu ja editointinurkka, tietokoneet tuohon ja näin. Mutta ei siinä mitään. Kiitos kaikille ja tämä arvonta oli tässä ja seuraavaa arvontaa odotellessa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin ja onneksi olkoon nuorille kalastajille tuotepaketista.